Nappi-podcast on jälleen eetterissä uusien aiheiden kanssa. Tällä kertaa meillä otsikkona on kiusaaminen. Kiusaaminen on aika huono sana. Mä itse mietin sitä, että miksi kiusaaminen on huono sana, niin mun mielestä johtuu siitä, että se skaala on niin valtava, että jos ajatellaan kiusaamista, niin se voisi tarkoittaa sitä, että pojat vähän kiusaa tyttöjä. Toisessa päässä pientä ja viatonta ja hauskaa, ja toisessa päässä semmoista, että se kiusaaminen johtaa siihen, että joku tappaa itsensä seurauksena. Puhutaan niin vakavasta aiheesta, ja sen takia sana ehkä on niin paras mahdollinen, mutta koska parempakaan ei ole, niin käytetään tätä otsikkoa, se on ainakin tunnistettava. Mulla on täällä vieraana kiusaamisen asiantuntija Riina Loo. Tervetuloa. Kiitos. Ihan ensimmäinen kysymys on, että miten susta on tullut kiusaamisen asiantuntija ja miksi? No joo, mielenkiintoinen kysymys, pitkä vastaus. Mä itse asiassa olen aloittanut jo 80-luvulla kiusaamisväkivallan vastaisen työn. Silloinen nuoriso-ohjaaja Hilpisen Kari tuolla Kuopion Riistavedellä alkoi pyörittää sellaista palvelukerhoa, jossa meitä oli 5-10 tyttöä, jotka sitten mietti siellä tämän nuoriso-ohjaajan kanssa, että miten me voidaan tehdä erilaisia palveluksia yhteiskunnalle. Ja siellä muun muassa yksi meidän aihe oli osallisuuden lisääminen, inklusiivisuuden lisääminen ja kiusaamisen spottaaminen ja sen ehkäisy meidän omissa yhteisöissä, eli meidän omilla luokilla, koulussa ja siellä kylällä. Me asuttiin tosi pienellä kylällä. Niin sieltä mä aloitin sen, mutta nyt sitten oikeastaan viime aikoina, viimeisen 10 vuoden aikana, niin ihan niinkin ikävällä ja tavallaan orgaanisella tavalla kuin omien lasten kautta. Eli nyt kun olen katsonut taaksepäin sitä historiaa ja lukenut viestejä ja kaivellut Vilma-viestejä ja muita, niin 2016 mä oon niin kuin ensimmäiset viestit laittanut menemään niin kuin vakavammasta kiusaamisesta liittyen lapsiin koulussa. 8 vuotta sitten. Joo, ja sitten kun mä muistelin sitä, niin sitä oli kyllä jo, sitä selviteltiin niin kuin vanhempien kesken jo sitä ennen. Eli mä oon laskenut, että noin about 10 vuotta kokonaisuudessaan tämä reissu on nyt niin kuin tähän päivään mennessä kestänyt. Mutta nämä viime vuodethan on sitten meillä ollut tosi hankalia tämän suhteen. Ja tilanne on nimenomaan edennyt just noin niin kuin sä sanoit, koko sillä skaalalla. Eli on ollut sitä sellaista leikkimielisempää ja varmasti ihan aitoakin leikkiä ja leikin kautta kokeilua vähän nuoremmilla junnuilla. Mutta sitten se on mennyt ihan aika kovin rikoksiin asti, pahoinpitelyihin ja muihin. No mitä mieltä sä oot tuosta kiusaamisen määritelmästä? Mä oon sitä mieltä, että se on tosi huono. Siis se on todella huono. Ja se on niin huono, että se ohjaa meidän aikuisten toimintaa. Eli se, kun me paljon puhutaan siitä, että sanat ohjaa toimintaa, mutta tässä se näkyy vielä, koska se oikeasti niin kuin ohjaa sitä, miten viranomaiset käyttää sitä vähäistä valtaa, mitä meillä on alle 15-vuotiaisiin kajota kasvatuksellisessa mielessä niin kuin viranomaisten puolelta. Se on tosi huono. Ja yksi mun teesi nyt, millä on lähtenytkin sit liikkeelle tätä tavallaan ehkä niin kuin tällaista vallankumousta ja muutosta johtamaan täällä meillä Suomessa ja sitten ihan Euroopassa asti, niin on se, että mun mielestä meidän pitää määritellä se uudelleen ja oikein. Onko sulla valmista tai parempaa määritelmää, miten sitä pitäisi määritellä? Miten me voitaisiin esimerkiksi tänään puhua siitä paremmin? Kiusaamisväkivalta on mun mielestä parempi sana kuin pelkkä kiusaaminen, koska se ottaa mukaan jo sen, paljon puhutaan mediassa ja muuallakin tuolla puhutaan siitä, että kiusaamiseen liittyen, että se on aina väkivaltaa ja että sitten on olemassa fyysistä ja myös henkistä väkivaltaa ja myös se nimittely ja se semmoinen sanansäilä, mitä niin kuin monesti just tuolla nuorten keskuudessa sit kiusaamisena tapahtuu, niin että sekin on väkivalta. Mä en pidä kouluväkivalta-sanasta, jota myös viranomaiset juuri tällä hetkellä paljon käyttää, koska se sitoo sen toiminnan ympäristöön, kouluun. Ja kuten mekin ollaan nyt koitettu ihan koko valtakunnan tasolla näyttää meidän oman esimerkin ja sen keissin kautta, niin ei se ole pelkästään koulupäivän aikana ja koulun seinien sisäpuolella tai koulun pihalla, kun sitä tapahtuu. Koulu funktiona, instituutiona ja tämmöisenä
tekemisenä ja paikkanakin sitoo nuoria tietenkin yhteen, tiettyjä nuoria tiettyinä aikoina, tiettyihin sykliin, tiettyihin toimintoihin, mutta ei ne nuoret lakkaa olemasta nuoria ja se kiusaaminen ei lopu siihen. Se ei lopu kelloaikaa eikä se lopu siihen lokaatioon, niin mun mielestä kouluväkivaltakaan ei ole hyvä. Eli tällä hetkellä paremman puutteessa mä itse käytän kiusaamisväkivaltaa. Joo. No se on siinä mielessä kyllä aika paljon rajumpi sana heti jo. Se on niin kuin sen verran vakavampi sana, että se asettaa jo vähän oikeanlaiseen mittasuhteeseen, mistä puhutaan. Joo. Mitkä oli ensimmäiset merkit teidän perheessä ennen kuin sä sanoit, että ennen kuin sä Vilma-viestiä laitoit, niin mitkä ne oli ensimmäiset asiat ja mitä siihen liittyy? Kyllä se oli ihan siis sellaisia kertomuksia, niin kuin lasten kertomuksia siitä, että mitä siellä niin kuin, mitä tapahtui. Siis ihan tällaisia peruskertomuksia siitä, että mitä 2 lapsen tai useamman lapsen välillä on tapahtunut päiväkodissa. Ja tämä on alkanut ihan päiväkodista lähtien. Ja silloinhan ne tilanteet on tosi paljon naivimpia, myös meille aikuisille, kun me lähdetään siihen. Me ollaan kuitenkin yksi osapuoli, yksi sidosryhmä siinä tilanteessa sitä selvittämässä. Ja me itsekin suhtaudutaan siihen eri tavalla, koska meillä on pienempiä lapsia. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu yhdistää tämä ikä ja nämä pienet ja tavallaan niin kuin taaperot toimijana kiusaamiseen. Nythän oli juuri viimeisen vuoden aikana, muistaakseni olisiko ollut Turun suunnalta tai jostain sieltä, niin oli päiväkodista muutamakin otsikko, missä oli käytettiin just niin kuin ihan väkivaltaan liittyvää sanastoa, termistöä, niin kuin hakkaamista, potkimista ja tällaista ihan tosi pienten lasten kohdalla. Ja mä huomasin, että aikuiset reagoivat siihen aika voimakkaasti, kun sitten tällaista sanastoa käytettiin, kun kuvailtiin niitä juttuja. Mutta sillä tavalla se alkoi. Siellä oli just, että äiti mua tönittiin tai se nimitteli jotain muuta. Ja näinhän se on lähtenytkin meilläkin. Ja monesti lähtee, ne on aika viattomia, tavallisia ihmisten, lasten välisiä tilanteita. Joku ymmärtää väärin ja näin. Missä vaiheessa sä aloit huolestua? Ja sitten niinku jatkokysymys, että olisiko jälkiviisaana pitänyt huolestua aikaisemmin? No joo, jälkiviisaana olisin huolestunut jo aikaisemmin. Ja mä oon itse asiassa kokenut suurta, tiedätkö sellaista oikein niinku riittämättömyyden valtavaa kuilua itsessäni aikuisena, koska mä oon aina kokenut, että mä oon ollut aika tiedostava, mä oon ollut aika läsnä, mä oon tehnyt näiden asioiden kanssa aika paljon töitä, mä oon jossain vaiheessa rikosasian sovittelijaksi kouluttautunut ja mä oon sovittellut nimenomaan alle 15-vuotiaiden keissejä ja ollut siitä, niistä jutuista nimenomaan auttamismielessä kiinnostunut. Niin mä oon ollut kartalla ja oon katsonut itteeni peiliin monta kertaa ja miettinyt, että kuin hitossa mullakin meni niin kauan, ennen kuin mä uskalsin jotenkin sanoa sen itselleni niin kuin täällä jossain pään pimeydessä, että hei, meillä on nyt tämä ongelma. Mutta mä väitän, että se on vähän niin kuin, kukaan ei ikinä halua sanoa, tämä menee taas tähän päiväkotiosastoon, kukaan ei ikinä halua sanoa, että meillä on täitä, meillä on kihomatoja, tai nyt tämä syyhy, meillä on syyhy. Nämä on tällaisia hirveitä pelotteita lapsiperheessä. Joo. Kiusaaminen on mun mielestä aika samanlainen, koska se tarkoittaa aika monia asioita jo heti. Se sosiaalinen paine, mitä tulee, että sun pitää lähteä selvittämään, eikä. Se on aika valtava. Niin, en olisi uskonut, että se kynnys on niin iso, mitä se oli, mutta se oli. Mä huolestuin siinä vaiheessa, kun puhuttiin tappamisesta. Tämä kuulostaa ihan hirveältä. Are you for real? Sä kuulit, että sun lapsia uhataan tappaa ja niin pitkälle meni. Lasten kielenkäyttö on aika hirveältä välillä tälle niin kuin vanhemman ihmisen näkökulmasta. On pelillistämisen kautta tai pelillistymisen kautta tullut sitä, että no hei, tapa itsesi tai hei, mä tapan itteni nyt, niin sitten päästään sitä, että tappamista käytetään tosi paljon. Ja apropos, ensimmäiset viestit, mitä mä oon lähettänyt liittyen kiusaamiseen, niin on ollut just liittynyt tähän niin kuin tappamiseen liittyvään asioiden sanoittamiseen. Mutta siinä vaiheessa mä en ollut vielä sen kuilun tai kynnyksen yli. Eli tämä tuli sitten paljon myöhemmin. Paljon myöhemmin. Joo, kun mä huomaan siis
itsessänikin semmoista niin valtavaa ristiriitaa tämän asian, koska mun nuorimmainen on päiväkoti-ikäinen Ja. tyttö ja tietenkin on erittäin suojelevainen sitä kohtaan niin kuin silleen, että musta tuntuisi niin ihan semmoiselta niin sisuskaluja vääntää, jos ajattelee, että sitä kiusattaisiin. Mutta samanaikaisesti se, että jos siellä tytöt nahistelee keskenään, niin mä oon iso perheen lapsi, niin lapset nahistelee keskenään. Ja. Niin miten löytää sen, että mikä on sitä normaalia elämää ja mihin pitää puuttua ja mihin ei pidä puuttua, että mistä sen tietää, että joku homma lähtee menemään niin kuin väärille raiteille, koska todennäköisesti siinä on siitä kysymys, että se menee niin pikkuhiljaa ja niin kuin hienojakoisesti, että sitä ei tajutakaan, että mitä tässä tapahtuu. Mitä olisi nyt, mitä olisi voinut tehdä toisin? Tai mitä jonkun semmoisen ihmisen kannattaisi nyt tehdä, joka ajattelee, että tämmöistä signaalia tulee päiväkodista tai koulusta. Kun musta kuulostaa ihan hirveältä se, että päiväkodissa puhutaan tämmöistä asioista. Siis se on ihan hirveätä, mutta siis niin kuin mun mielestä ensinnäkin niin ensimmäinen asia, mitä meidän vanhempien pitää tehdä, niin meidän pitää puhua meidän lapsille ja viettää aikaa niiden kanssa. Meidän pitää get acquainted, meidän pitää olla siellä niin kuin, ja tietää, millä tavalla ne puhuu, että me ei olla vieraannutettuja siitä tai vieraantuneita siitä. Niin kuin, mä oon kielitieteilijä taustaltani myöskin ja mä käytän paljon sanaa rekisteri. Se viittaa just siihen sanastoon ja niin kuin tyylillisesti siihen sellaiseen sanastoon, mitä me jossain tilanteissa käytetään. Ja niin kuin se tapa, millä lapset puhuu meidän aikuisten kanssa, on luultavasti hyvin erilainen kuin mitä se on silloin, kun ne on keskenään ja siellä ei ole kukaan muu kuuntelemassa kuin vaan niitä junnuja. Niin siellä kuuluu niin kuin tosi pienet skiditkin saattaa sitä ruveta kiroilemaan ja olemaan niin kuin ne... Kielen kautta viestitään sosiaalista valtaa, sosiaalista statusta ja sosiaalista asemaa. Ja siihen meidän pitäisi päästä kiinni. Me oikeasti tiedetään, mitä siellä tapahtuu. Toinen asia, mitä mä sanon, on se, että pitää puuttua. Pitää uskaltaa puuttua. Ja kun mä sanon puuttua, se ei tarkoita sitä, että kannattaa lähteä niin kuin, tiedätkö, nyrkit pystyssä sinne naapuriin, että mitä vitsiä, että mitä täällä on tapahtunut. Ei niin, koska tämä on meidän yhteinen asia. Ja mä oon nyt nämä vuodet itkenyt, raivonnut, pyytänyt, anonut, rukoillut ja luennoinut siitä, että meidän aikuisten pitää olla samalla puolella. Kiusaamisen vastaisessa työssä, kiusaamisväkivallan vastaisessa työssä on yksi ainut oikea puoli. Ja se on se puoli, millä me aikuiset seisotaan aina yhdessä, ja se on se puoli, millä ei kiusata. En mä tiedä, puuttua, mutta nämä keissit, mä väitän ja uskon, että eroaa toisistaan ihan niin monta kertaa kuin mitä niitä onkin. Kyllä siellä on yhdistäviäkin tekijöitä, ja mä niin kuin luotan kyllä siihen, että yhdistäviä tekijöitä on enemmän kuin erottavia, just helpottamaan sitä tunnistamista. Mutta kaikki lähtee siitä, että meidän pitää määritellä se oikein, sekä meille siviileille, eli meille perheille, niin kuin aikuisille perheissä, mutta myös viranomaisille, koska sit tosi nopeasti somemaailmassa, nyt kun some on mukana, niin tilanteet eskaloituu. Ja se menee siihen, että sit yhtäkkiä me ollaankin ihan erilaisten ilmiöiden käsillä. Se ei olekaan enää 2, 3, 4, 5 kesken tapahtuvaa juttua, vaan niin kuin meillä kävi, että yhtäkkiä henkilötiedot on vuodettu. Kaikki on mennyt, puhelin soi jatkuvasti, sieltä tulee ihmisiä, jotka siis tavallaan lankoja pitkin ja somen kautta tulee sun kotiin häiritsemään ja myös sillä tarkoituksella, että ne järkyttää ja toisaalta niin kuin meillä kävi, että yrittää houkutella pois kotoa sellaisiin paikkoihin, missä sit ei varmaankaan olisi tapahtunut mitään kivaa. Kuulostaa aika raffilta. Joo. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin miten koulu reagoi niihin sun ensimmäisiin? No ei hyvin. Minkälainen se on se vastaanotto? Meillä oli 2 eri koulua, nytkin on tällä hetkellä 2 eri koulua ollut luupissa ihan loppuun asti, mutta silloinkin oli 2 eri koulua. Ja se vastaus ei ollut kyllä kauhean hyvä. Mä olin tosi huolissani jo tosi aikaisin siitä kyvyttömyydestä, mikä nimenomaan oli tavallaan ehkä koulun johdolla. Eli puhun nyt ihan rehtorista. Ja toki myös sit opettajat, mutta varsinkin se rehtori, kenellä minun mielestäni on koulun tapaisessa instituutiossa täällä Suomessa kaikkein eniten valtaa, mitä tulee sen kulttuurin johtamiseen ja ehkä sitten asioiden varmistamiseen. Toinen tällainen ihminen olisi ehkä sitten joku kuraattori
tai joku sen tyyppinen hahmo siellä koulussa, joka nimenomaan tällaiseen olisi ehkä se lipun kantaja tai soihdun kantaja. Mutta kyllä mä olin huolissani siitä kyvyttömyydestä just tunnistaa ja lähteä selvittämään. Tosi nopeasti ja mielellään koulu halusi ulkoistaa tämän vastuun vanhempien välille. Ja mä taas sitten toimin juuri päinvastoin ja toin meidät vanhemmat kerta toisensa jälkeen siinä alussa kouluun neuvottelemaan, koska mä en halunnut käydä niitä yksin. Ja mä en nähnyt, silloin vielä se tapahtui niin pitkälti siellä koulussa, ne kaikki välikohtaukset ja muut. Ja lapset oli aika paljon pienempiä ja senkin takia varmaan tapahtui just siellä koulussa. Niin mä ajoin niin kuin niitä tilanteita siihen, että me oltaisiin yhdessä oltu siellä, ammattikasvattajat, ne ihmiset, ketkä on niitä auktoriteettihahmoja siellä koulupäivän aikana meidän lapsille, he ovat siellä meidän niin kuin pelikumppaneina, plus sitten me vanhemmat, kaikki yhdessä, mutta ei se ihan sitten niin. Käydäänkö semmoinen pikku sivupolku tässä niin kun mulla tuli mieleen justi, että voisiko tässä taustalla olla se, että mä muistan tämmöisen episodin pääkaupunkiseudun koulussa, missä muistaakseni joku opettaja poisti ruokalasta jonkun häiriköivän oppilaan ja sen seurauksena se sai kenkää, kun se nousi tämmöisen kohun. Niin onko tässä niin kuin yhteiskunnallinen ongelma, minkä takia me ei voida puuttua? Et näennäisesti rehtorilla pitäisi olla ylin vallankäyttäjä siellä, mutta onko se todellisuudessa niin, että me ei anneta sitä valtaa sille rehtorille, kun ennen vanhaan se oli kansankynttilä, karttakäppi sormille, että nyt ryhtii siihen hommaan, mutta onko sille enää valtaa? Vai mistä on kysymys sun mielestä? Kyllä mun mielestä rehtorilla on edelleen valtaa, koska tämä on asennekasvatusta ja tähän ei mun mielestä se karttakeppi, mitä tähän tarvitaan ja se kynttilä, niin ne on niinku just tällaisia abstrakteja ennemminkin, eli niinku sillä fyysisyydellä me ei oikeastaan niinku päästä mihinkään. Mä oon aina sanonut, että pimeyttä vastaan taistellaan vain valolla, koska jos pimeyteen lisää pimeyttä, niin siitä ei tule kuin pimeämpää. Eli sitä valoa meidän näihin tilanteisiin pitäisi laittaa, ja se valo kyllä tulee muun muassa sen rehtorin kautta, ja kyllä sitä siellä on. Mä oon huomannut sen, että me kansalaiset syvissä riveissämme karvahattujemme alta nojatuoleissa tykätään ajatella, kun me tykätään ensinnäkin yksinkertaista asioita, ja sitten me tykätään katsoa, ketkä on hyviksi ja ketkä on pahiksi, ja me tykätään nähdä, että vaikkapa koulun opettajat tai ne rehtorit juuri siellä on niitä pahiksi, että eihän niillä, tai sitten yhteiskunnan päättäjät, että niiltähän on viety se valta niiltä koulun tyypeiltä, että ei ne saa tehdä mitään. Kyllä nämä säännöt niin kuin tähän puuttumiseen, niin kyllä ne on ihan niin kuin selvillä. Kyllä sä saat mennä, jos siellä on avoin tappelu tai joku muu, sä saat mennä siihen väliin. Ihan yleislaissa on jo määritelty tällaiset asiat. Nyt ei ole niin kuin kyse siitä, ja oikeastaan neuvosinkin ja kutsuisin kaikkia, jotka siitä asiasta keskustelee, tulemaan pois siitä viitekehyksestä, koska se on sellaista popcornikamaa. Se on semmoista kivaa juttua, mikä niin kuin varmasti kyllä provosoi somen palstoilla keskustelemaan yhtä sun toista, mutta se ei vie asiaa yhtään eteenpäin. Säännöt on olemassa, ne on itse asiassa säädetty jo, ja niin kuin puuttumisen puute ei johdu siitä, että olisi epäselvyyttä, että mitä niissä niin kuin tavallaan tehdään. Mun mielestä suurempi puute on se, että niitä ei tehdä, muun muassa viranomaisilmoituksia ei tehdä. Ja sitten syystä tai toisesta nämä sidosryhmät, heitä ei osata sit siinä tilanteessa, ristiriitatilanteessa niin kuin ehkä talutella sitten ymmärtämään, että tässä ollaan yhteisen sovinnon äärellä. Joo. Eli tosi nopeasti mennään sitten syyttelevään versus puolustelevaan asetelmaan. Ja tämä on mun mielestä se ongelma. Ja siksi mä monesti sanonkin, mä nyt vien tätä taas ehkä tangenttiin sun kysymyksestäni siihen, että mä oon puhunut paljon, mun mielestä nuoria ei pitäisi tässä niin kuin keskustelussa, tai tässäkään keskustelussa demonisoida, koska se ei auta yhtään mitään. Mun mielestä nuorissa ei ole yhtään mitään vikaa. Kun mä oon sanonut tämän, niin sit jengi on saattanut olla ihan se, että what? Että ne on tullut ja hakannut sun lapset, ja että mitä sä sanot, että niissä on mitään vikaa. Mä tarkoitan, yleisesti niissä kiusaavissa nuorissakaan ei ole mitään vikaa. Mä en usko, että me saadaan kiusaamisväkivaltaa siivottua jotenkin 100% pois yhdestäkään yhteisöstä, koska
nuorten ja niin kuin kehittyvien ihmisten tehtävä on testata omia rajojaan ja sosiaalista valtaa. Nuoret ja lapset on vielä kesken, ne harjoittelee. Se on meidän aikuisten tehtävä. Meidän tehtävä siinä meidän roolissa ohjata niitä väsymättä, tarjota uusia tilaisuuksia turvallisesti ja niin kuin oikeasti asettaa niitä rajoja ja ohjata sitä niin kuin kasvamista, sosiaalisen vallankäyttöä turvallisiin uomiin. Meistä on se vika ja se korjattava, ei niistä nuorista. Toi on niin kuin erittäin loogista ja selkeää ja ymmärrettävää puhetta ja allekirjoitan ton ihan just noin. Miten ne kiusaajan vanhemmat sitten suhtautuu tähän näihin? No, kun meillä se kiusaaminen lasten kanssa meni niin kuin räikeäseen väkivaltaan ja pahoinpitelyihin, tekijöitä oli niin paljon. Mähän olen käynyt varmaan siis kymmeniä tunteja näitä keskusteluita eri vanhempien kanssa. Mä olen seonnut jo täysin laskuista siitä, että kuinka monta perhettä niitä on ollut, jotka on meillä käynyt lapsensa kanssa pyytelemässä anteeksi. Niitä yhdessä vaiheessa meni ihan tasainen virta siellä aina, kun oli käynyt joku massakeissi. Niin sitten mä aikataulutin ne, että no, tulkaa te 6, tulkaa te sitten 6:30 ja niin kuin näin. Nyt teidän vartin audienssi loppuu, voi poistua sieltä, tulee seuraavat odotushuoneet sisään. Kaikenlaista näin. Ilahduttavinta oli se, että muutamien vanhempien kanssa löytyi tosi syvä yhteys ja ymmärrys. Oikeasti niin kuin, siis kumppanuus ja muutaman äidin kanssa jopa ihan ystävystyin. Ja siellä oli tosi, siis me ollaan heidän kanssaan ihan jopa siis mietitty, että miten voi olla, että näin hirveistä olosuhteista me ollaan päästy niinkin aika antoisaan ystävyyssuhteeseen ja niihin keskusteluihin, mitä me ollaan niin kuin sit käyty, koska ne on ollut aika vaikeita keskustella. Se on aika vaikeaa niin kuin vaikka ollut heillekin tai kelle tahansa niin kuin kohdata se, että sun oma lapsi voi olla ihan hirveä jollekin toiselle. Ja siis tehdä jotain ihan kauheata. Ja sua hävettää. Siis sua hävettää, se häpeä on niin kuin jotain ihan hirveätä. Häpeä on yksi vahvimmista tunteista, mitä meillä ihmisillä on. Ja se tekee niin kamalasti asioita jo ihan pelkästään hormonaalisesti. Mutta että siis se niin kuin kaikessa kahlitsevuudessa ja ohjaavuudessa, niin sehän on ihan niin kuin valtava häkki. Mutta sä tunnet häpeää, sit sä voit olla vihanen. Ja, niin kuin, ja kaikki nämä on just semmoiset, mutta sitten sun pitää samaan aikaan pystyä olemaan johdonmukainen. Sun pitää pystyä olemaan rauhallinen, sun pitää olla se esimerkki. Sun pitää myös olla niin kuin, tavallaan rakentava ja sellainen, että sä rakennat tulevaisuutta. Koska, no en mä tiedä kuinka moni näitä on katsonut, minä olen paljon niitä tutkinut monestakin eri syystä, mutta just, että mitä tapahtuu, kun vaikka on tosi autoritääristä vanhemmuutta ja todella tiukat säännöt. Tutkimuksellisesti tiedetään, että se voi jopa johtaa väkivaltaan tai niin kuin väkivaltaisten taipumusten esille tulemiseen lapsissa, jos on tosi tiukkaa kurinpitoa kotona. Niin en mä tiedä, kaikkea on nähty. Se oli ilahduttavinta, että oikeasti siellä tapahtui sellaista inhimillistä läikähtelyä ja yhteen tulemista, mutta sitten pahimmillaan se on ollut sitä, että mulle on huudettu niin kovaa, että puhelin niin kuin rupesi rohisemaan, koska se ääni oli niin kovaa, mitä siihen huudettiin, siihen mikkiin. On nimitelty, on uhkailtu tehdä rikosilmoituksia, jos mä soitan uudelleen, jos mä joudun olemaan uudelleen yhteydessä, että voitaisiko keskustella, kun taas tapahtuu jotain. Ja sitten ihan rikosilmoituksia asti. Lastensuojeluilmoituksia on myös tehty kiusallaan siis siitä, kun olen sitten ärsyttänyt, kun on joutunut. Tämä on varmaan, tai mä en tiedä, että onko, mutta voisin kuvitella, että tämä on niin kuin koko luokassaan, mittaluokassaan kuitenkin kohtuullisen harvinainen, että se paisuu näin valtavaksi vyyhdiksi. Mä haluaisin sanoa näin. Koskelasta ei ole kauhean pitkä aika. Mä muistan, kun se tapahtui sen takia, että
samoihin aikoihin, vähän sen jälkeen, se tapahtui joulukuussa, tammikuussa mun vanhempaa lasta ensimmäistä kertaa yritettiin houkutella just tällaiseen paikkaan, minne jos hän olisi lähtenyt, niin en tiedä, miten kaukana siitä niin kuin Koskelan tapahtumista me oltaisiin sitten oltu. Enkä ole ihan hirveästi ehkä sitä halunnut luonnollisista syistä niin kuin miettiäkään, mutta mä toivon, että ihan näin suurta vyyhtiä ei ole tapahtunut missään muualla, mutta mä pahoin pelkään, että mä olen vaan nyt sitten ollut äänekkäin. Että näitä on kyllä muitakin. Onko sulla mitään arvioita, mistä se johtuu? Onko ne lisääntynyt vai onko se vaan niin, että sä oot vaan äänekäs? Siis mikä se, että me ollaan päästy... Että kiusaaminen saa näin valtavia mittasuhteita, että niin kuin esimerkiksi tämä Koskelan tapaus, missä niin kuin luokkakaveri surmas koululaisen, tai teidän tapauksessa, että siellä on niin kuin pahoinpidelty ja... Tämä on vaikea kysymys. Mä haluaisin, siis ensimmäinen vastaus, mikä tulee mieleeni, on se, että joo, ne on lisääntynyt. Mä en ole ihan varma. Tilastollisesti, niitäkin on aika paljon tutkinut tässä, niin mä en ole ihan varma, että voiko tuohon kukaan rehellisesti sanottuna vastata. Me tiedetään ensinnäkin viime vuoden tutkimuksista, mitä on tullut, että me saadaan ylipäätään vaan tietää about puolet kiusaamistapauksista. Ja silloin, jos meille sanotaan, että me saadaan tietää vain puolet, niin se todellinen luku on hirveän paljon pienempi oikeasti. Mutta näin meille on niin kuin nuoret kertonut. He ei halua, Mannerheimin lastensuojeluliiton tutkimuksista nämä on tullut ilmi, että he ei halua kertoa aikuisille kiusaamisesta tosi hirveistä syistä. Muun muassa siksi, että aikuiset ei tee mitään. Tai sitten tämä, mikä kovertaa mua sisältä vielä enemmän, on se, että tilanteet pahenee, jos aikuisille kerrotaan. Sitten, että what? Oikeastiko? Mutta totta. THL teki tämän koululaishyvinvointikyselyn viime vuonna. Siellähän tuli ilmi tästä seksuaalisesta häirinnästä muun muassa näitä uusia lukuja. Niin noin puolet, muistaakseni 8-9-luokkalaisista tytöistä oli kokenut seksuaalista häirintää ja pojistakin olikohan jopa 18%. Eli en mä tiedä, onko näitä kyselty aikaisemmin ihan hirveästi, mutta mä en usko, että se on välttämättä sit loppujen lopuksi hirveästi suurentunut. Meillä on nyt sosiaalinen media käytössä nuorilla. Se on tuonut ihan erilaiset kierrokset ja erilaiset välineet kiusaamiselle ja sille väkivallalle, miten eri tavalla me voidaan toisiamme kohdella kaltoin. Siinä, missä joskus 80-luvulla, niin se oli just se niin kuin ringin sisällä kahden pojan tai tytön tai hahmon joku niin kuin fyysinen tämmöinen joku juttu, ja sitten se selvitettiin sit sen jälkeen jotenkin, että se oli siinä. Niin eihän se lopu nyt siihen, kun joku on kuvannut sen. Ja se menee sitten sinne someen. Ja sitten siitä on tehty kopioita. Ja sitten siitä on otettu kuviakin. Ja sitten niinku, sit se jatkuu jollain tavalla tai toisella niissä ryhmissä ja muualla. Niin ei se ole enää niin yksinkertaista. Mutta en mä osaa rehellisesti sanoa, että onko se lisääntynyt vai ei. Kyllä mä väitän sen, että tällä hetkellä meillä on jotain tosi omituista menossa meillä suomalaisilla tässä meidän kulttuuriskodeissa. Ja nuorison niin kuin mielenterveystilanne, siitähän me tiedetään, että se on huonontunut. Niin kyllä tämä niin kuin näkyy siinä. Mä olen jotenkin ihan yksin ja jotenkin hukassa, harhailemassa. Viime kaudella käytiin Mieli ry:tä tekemässä podcastia ja silloin mulla jäi semmoinen mieleen, että en mä nyt muista ulkoa, että paljon niitä oli niitä yhteydenottoja vuositasolla nuoret, jotka ottaa, niin kuin, että se oli kuitenkin ihan siis käsittämätön määrä. En nyt rupea valehtelemaan paljon se oli, mutta ehkä se heijastelee jotain isompaa ongelmaa. Mun mielestä se heijastelee isompaa ongelmaa ja meidän aikuisten pitäisi tässä nyt taas katsoa. Kyllä mä laitan siinä sitä tuonne päättäjien suuntaan. Me siviilit voidaan tehdä
paljon asioita. Me ollaan nyt tehty jo tosi paljon asioita omassa pienessä ympyrässämme paikallisesti. Me ollaan myös perustettu yhdistys Goodwin Society, jonka kautta me lähdetään nyt ihan oikeasti rakentamaan ratkaisuja sekä paikallisesti kussakin eri lähiössä, kylässä, yhteisössä, mitä täällä nyt on, mutta myös valtakunnallisesti, koska mä en enää kärsi katsoa. Mä en enää halua, että näin käy kenellekään muulle, jos me voidaan sille jotain tehdä. Mutta kyllä päättäjät on niitä. Kyllä ne on niitä, jotka jakaa rahaa. Ja just juttelin tuolla Linkkarin puolella ton Heikki Turkan kanssa, joka on asemanlapsissa näitä asioita kehittämässä ja katsomassa ja istumassa niiden päällä. Hän kyseli sen perään, että kun Suomi on tämmöinen hankemaa, tehdään paljon kehitysprojekteja ja hankkeita, joita minäkin olen nyt niin kuin tuolla haalimassa kasaan ja tekemässä näiden asioiden ympärillä, että istuukohan kukaan niiden päällä ja tietääköhän kukaan, että miten sitä rahaa täällä käyttää. Hän mietti vaan nuorisorikollisuutta. Ja mä niin sit omassa mietinnössäni olin tässä kiusaamisväkivallassa, joka tavallaan ehkä saattaa monissakin keisseissä olla tietynlaista esiastetta ennen kuin päästään sinne asti. Tai sitten ne meshaa tälleen ja menee niin kuin sulasti sovussakin. Mutta tulinpa sanoneeksi siinä, että kyllä niitä hankkeita tehdään, kyllä täällä tehdään asioita, muutkin kuin ne päättäjät, ja on niin kuin tavallaan sitä, mitä me voidaan tehdä. Mutta valvooko sitä kukaan, kertooko siitä kukaan? Mitataanko niin kuin tehtyjen asioiden vaikutuksellisuutta? Viestitäänkö niistä yhtään kellekään? Sitä mä en oikein tiedä. Mä oon itse semmoisen lapsuuden elänyt, että nykypäivänä se varmasti kuvattaisiin tämmöisenä niin kuin autoritäärisenä kasvatuksena. Ja niin kuin ensimmäisenä mulla tulee semmoinen mieleen tuossa, että mun tekisi mieli, niin kuin, jos mun lapsia kiusattaisiin, niin nostaa rinnuksista seinässä, että nyt kuule tämmöinen loppuu, että se niin kuin tosi nopeasti on niin kuin lähellä semmoinen niin kuin, ajatus itseensä, mutta se ei kuitenkaan ilmeisesti ole niin kuin paras mahdollinen ratkaisu, että miten sitä lähdetään niin kuin korjaamaan. Mutta mitä on semmoisia keinoja, mitä sulla voi olla? Jos ajatellaan, että teillä on melkein 10 vuoden keissi tuossa, niin onko sä nyt löytänyt semmoisia keinoja, mitä olisi voinut, mitä jatkossa voidaan ottaa käyttöön? Miten ettei vaan tarvitsisi olla voimaton? Joo. Henkilötasolla, yksilötasolla, niin mä ainakin niin kuin, olisin varmaan tiukempi ja kovempi, kovasanaisempi ja jotenkin niin kuin, järkkymättömämpi ja en niin joustava heti sieltä alusta lähtien, koska mä en tässä meidän jutussa, mä en voittanut sillä hirveästi yhtään mitään. Nyt mä tiedän, kun mä sanon näin, niin tuolla olisi monta muuta vanhempaa, just varsinkin esimerkiksi niiden kiusaajien vanhempia, jotka sanoisivat, että hei Riina, älä sano noin, koska me ollaan kiitetty sua, ja siellä on myös paljon sellaisia, jotka varmaan on tuntenut näin, mutta ei ole kiittänyt, että olipa helppoa tehdä niitä asioita sun kanssa, kun sä olit niin neuvotteleva joustava. Mutta me ei voida olettaa, että kun mä oon kuitenkin koulutettu sovittelija, niin mä pystyn niin kuin sitä semmoistakin ammattitaitoa ikään kuin siellä käyttämään hyväkseni. Me ei voida olettaa, että ihminen välttämättä pystyy pääsemään tällaisiin taitoihin käsiksi tai on niin kuin näistä tiedostava. Joten niin ei se siitä se ratkaisu tuu. Mutta kyllä mä sanoisin, että siis neuvottelevuutta pitää olla, mutta se vaatimus ei saa kyllä järkkyä yhtään. Että se kiusaaminen, niin se pitää vaatia, että se loppuu nyt, se loppuu eilen. Ja tämä on semmoinen ihan oikea ongelma, minkä on nyt tullut sanoneeksi ääneen myöskin, että meillä on yhteiskunta ei voi eikä sen kannata niin kuin, tavallaan johtaa siitä näkökulmasta, että he saavat kiusaamisen loppumaan kokonaan. Tästä juteltiin yhden rehtorin kanssa ja hän juuri sanoi, että kun kouluissa on opettajilla paljon sitä riittämättömyyden tunnetta ja muutenkin, niin mitä järkeä on johtaa heitä johtamaan kiusaamista niin kuin nollaan, kun ei se lopu kuitenkaan. Se on vaan pahentaa sitä riittämättömyyden tunnetta. Fine, fair enough, näinhän se on. Mutta sitten mä just sanoin, että tuossa on nyt just se ristiriita, mitä mä toivon, että mä tämän vuoden ja tulevien vuosien aikana pääsen valtion ja päättäjien ja muiden sidosryhmien kanssa työstämään. Koska tämä on se keissi yhteiskunnan tasolla. Kiusaajan tai sitten varsinkin sen kiusatun perheen tavoitetilahan on
päinvastainen, täysin päinvastainen. Se on just se, että se 100% loppuu heti. Ja ei siitä ei voi niinku sitä kompromissia tehdä. Niin me ollaan ehkä mun mielestä yritetty siihen rakentaa jonkunnäköistä kompromissia jo näillä sovitteluilla ja kaikilla tällaisilla. Ja se ei sen takia toimi. Pitää olla jotain muuta. Joo. Ja mä en tiedä, enkä väitä tietävän, että mitä se on, mutta pitää olla jotain muuta. Mutta näistä kahdesta ne pitää ymmärtää, koska muuten ne ei tule siinä toiminnassa. No voisiko esimerkiksi semmoinen toimia, että kiusaaja joutuu tietyn stepin jälkeen vaihtaa kouluun esimerkiksi? Toimisiko semmoinen? Että siinä on sellainen, että puututaan, varoitetaan, rankastaa pihalle. Siis se on tai varmasti... joku niin kuin silleen, että... Mä sanon, että meillähän kävi tälleen, että meidän molemmat lapsethan on sit vaihtanut niin kuin itse koulua. Tai toinen ajettiin koulusta pois, eli hän teki sitten yläasteen loppuun kotona, oli pitkiä aikoja siinä välilläkin jo poissa, koska ei voinut mennä kouluun kiusaamisen takia. Mutta sitten ihan loppuviimein niin nostettiin kädet ylös, kun koulu sanoi, että he eivät voi sitä turvallisuutta taata koulupäivä koulumatkojen aikana, niin sitten me tehtiin tämä ratkaisu, että pitää tehdä sitten näin. Toinen vaihtokoulua. Ei loppunut kiusaaminen, koska uhrius on, me ollaan ihmiset laumaeläimiä. Ja kaikki tiedetään, miltä pelokas gaselli näyttää, kun leijona vaanii sitä. Niinhän siinä käy monesti, että se kiusaaminen seuraa. Se on se joku tietty, se on se jotain sellaista, mitä siinä on siinä ihmisessä, kun hän on epävarma ja haavoitettu. Ja sitten somen kautta, ikävä kyllä, paikat on pieniä, kun sä tuskin muuta. Meillekin sanottiin monta kertaa, että miksi ette muuta? Miksi ette lähde? Ja, no kyllä sitä mietittiin, mutta ei olisi sitten se, että ei, koska ei se voi olla se ratkaisu. Niin joo, olisi ollut kivempaa nähdä vanhempana, että sen sijaan, että meidän lapset ei mennyt kouluun tai joutui vaihtaa koulua, että kiusaaja olisi joutunut tekemään sitä. Suomen lainsäädännön mukaan tällä hetkellä, jos määräaikaisesti erotetaan, niin koulu joutuu hoitamaan sen opetusvastuun, eli etäopetuksen sille kiusaajalle nyt tässä yhtälössä sinne kotiin. Sitten mä oon välillä miettinyt kotona myös sitä, että voisiko se jopa toimia tällä tavoin haastavasti käyttäytyvälle lapselle tietynlaisena palkintona, että hän ei tarvitse mennä sinne kouluun, koska hän monesti, varsinkin jos on tosi haastava se tilanne, niin hän monesti ei ehkä pidä koulua mitenkään kauhean niin kuin suurena arvona hänen elämässään. Niin mä en usko, että se kasvatuksellinen toimi sieltä tulee. Totta kai se ottaa sen kiusaajan pois sieltä, mutta hyvin harvoin se on vain yksi. Akuutti tilanne loppuisi. Akuutti tilanne loppuu sillä, mutta kun siellä on harvoin vaan yksi, otetaanko ne kaikki pois? Niin. Yhden ottaminen voi tehdä siinä sosiaalisessa piirissä jo tosi paljon. Mun mielestä se on hyvä apukeino olla siellä, mutta se on niin pieni osa sitä pihviä jotenkin, että jälleen kerran nämä kaikki toiminnot, mitä siinä akuutissa tilanteessa tehdään, on tosi tärkeää käydä läpi ja niitä pitää ruotia ja näin mielelläni teenkin, mutta sitten se isompi jotenkin juttu on siellä jossain muulla. Tämä kuulostaa niin kuin siltä, että mitä enemmän tästä puhuu, niin sen vähemmän tälle voi mitään tehdä. Onko se niin? Ei, koska hyvänen aika. Siis kyllähän me tämä on kasvattamista. Siis eihän tämä ole mitään, laitetaan tälle joku label ja sitten se on jotain erikoista. Ei, kun tämä on kasvattamista. Siis tätä on aina ollut. Ja sitä tulee aina olemaan. Nyt meillä on näitä uusia kierroksia ja gierejä ja tämmöisiä kommervenkkeleitä ja vimpstaakkeleita, kun on just somea ja kaikkea muuta. Mutta eihän me keinottomia olla. Ja se, että joku on haastavaa, niin ei se tarkoita sitä, että se on mahdotonta. Kyllä keinoja on, mutta nyt pitäisi lakata, no varsinkin just siellä meidänkin keisissä oli, että aikuiset rupesivat sotit toisiaan vastaan, mikä on mielestäni ihan jotenkin perversiä ja outoa. Se menee täysin väärinpäin ja asettaa nimenomaan sit lapsille tosi huono esimerkki siitä, että miten tällaisissa tilanteissa toimitaan. Niin kyllä siihen voi puuttua. No, mä ainakin itse ajattelen, että lähtökohtaisesti, jos vanhempi sanoo, että ei meidän lapsi, niin lähtökohtaisesti, kategorisesti se pitää laittaa oppikouluun, koska se on todennäköisesti väärässä. Aikuinen. Et jos aikuinen ajattelee silleen, että ei meidän lapset tee,
niin se on väärin. Mä olin Koska lapset tekee, mä olin niin naivi. Tämä on se niin kuin yksi sellainen, mistä mä aina cringeaan ja nauran niin kuin tosi paljon itselleni sille, kun mä olin niin naivi, kun mä oikeasti kuvittelin, kun siis kaikkihan on kuullut niitä vitsejä niistä vanhemmista, jotka on niin hölmöjä, että ne sanoo, että ei meidän Pirkko-Petteri tee yhtään mitään, että sehän on tuolla ollut jääkiekkoa pelaamassa tai kutomassa sukkaa seurakunnan kerhossa, että eihän se mitään tällaista tee. Ja mä kuvittelin, että eihän sellaisia oikeasti ole olemassa, että kyllähän kaikki tietää, että voi olla ehkä kenties jotain muutakin, että se on vetämässä röökiä tuolla seurakunnan nurkan takana tai jotain muuta. Mut en mä tiedä, oliko se nyt sitten vaan meidän huonoa tuuria. Mä kohtasin ihan hirveän monta just niitä vanhempia, jotka usko täysin sumeilematta niiden lasten tosi naurettavatkin versiot. Ja samaa mä oon kuullut ihan siis Pasilan rikospoliisista, joiden kanssa nyt näitä vuosien aikana on tosi paljon joutunut tekemään yhteistyötä, niin ihan täsmälleen samaa mä oon kuullut sieltä. Ja sieltä se meni se tarina näin, että sä et usko, kuin monta tyyppiä on täällä ollut istumassa ja nähnyt valvontakamerasta aivan suoraan, kun se oma kupeiden hedelmä tekee jotain, vaikka rikkoo ikkunan tai tekee jotain. Ja sä näet vielä niiden kasvoista viranomaisena, että se tunnistaa sen lapsensa. Että no siinähän se meidän Pena on. Mutta sitten sä sanoo, että ei ole Pena, ei ole kukolien, ei ole ikinä en ole nähnytkään. Joko täältä voi lähteä. Sitten sä oot silleen, että ei vitsi. Tukkapöllö. Mitä tästä tapahtuu? Joo, siis kyllähän siitä, mä sanoisin, sä kysyit silloin siitä resilienssistä tavallaan ja siitä niin kuin selviämisestä, niin itse asiassa, jos puhutaan niin kuin terapeuttisessa mielessä, niin sellainen niin kuin hyvän tahtoinen aikuisten kesken, niin kuin vaikka siellä perheen sisällä, perheen aikuisten kesken, niin kuin se semmoinen tukkapöllyä, niin kuin puhuminen ja jakaminen, suosittelen sitä, koska siinä löytyy sitä niin kuin omaa tavallaan, siinä voi vähän mustalla huumorilla niin kuin, tiedätkö, olla ja näin etsiä ja tuulettaa, mutta eihän me nyt niin kuin lapsia lähdetä hakkaamaan tonne. Mä tunnistan, ja varmaan tunnistat sinäkin, että kuinka usein nämä tämmöiset keskustelut, varsinkin jos sä oot tuossa somessa tai Iltalehden kommentointipalstalla tai muualla, niin menee siihen, että siellä ollaan justiinsa, että väkivaltaa ehdottomasti. Mulle ehdoteltiin sitä, että hommaa liivijengiläisiä sinne. Ja mä olin silleen, että ihanko oikeasti, että ammattirikollisia tänne kasvattamaan näitä lapsia. Että eikö se olisi meidän tehtävä? Aivan. Mutta ehkä se just kuvaa sitä, että miten me aikuiset toimitaan somessa ja Ilta-Sanoman kommenttipalstalla, niin jos me aikuiset ei osata edes käyttäytyä, niin miten me voidaan vaatia lapsilta käyttäytymistä? No sano se, siis tosta apua, siis joo, siis todellakin. Mä niin monta kertaa mä oon sanonut ton siis niissä puheluissa just, että hei, että jos me ei voida puhua näistä asioista, kun mulle sanottiin, että mä en saa puhua näistä. Mä kerron sulle sellaisen esimerkin, että meillä oli taas tulossa yksi tällainen moniammatillinen keskustelu, missä oli olemassa niin kuin kaikkia näitä eri raskaan sarjan selvittämistahoja viranomaisista, kaikki mahdolliset, mitä Suomessa voi olla. En minä, vaan pelkkiä viranomaisia. Ja yksi niistä ihmisistä, jotka oli menossa sinne viranomaisena, sanoi minulle huokaisten, että toivottavasti Riina edes siinä pöydässä me voidaan puhua näissä lapsissa niiden nimillä. Mulla meinasi tipahtaa luuri kädestä, kun mä olin niin järkyttynyt just siitä, että ei hitto vieköön. Että jos te ette voi muina poliiseina ja lastensuojelun työntekijöinä ja niin kuin opettajina ja viranomaisina puhua niistä lapsista niiden nimillä, puhua niistä teoista aitoina, oikeina tekoina, niin kuka voi, mitä toivoa meillä on? Kyllä. Eihän niitä sitten voi, siis, mitä ihmettä. Mutta tossa on nyt mun mielestä just sitä sellaista kyvyttömyyttä, voimattomuutta, mutta se ei ole oikeasti mitään todellista. Se ei ole niin kuin laillisuuteen tai siitä niin kuin jotenkin riippuvaista.
Se asuu ihmisissä, niissä ihmisissä, jotka sattuu aina siinä silloin olemaan. Ja se on just mun mielestä tässä se kurjin juttu, minkä mä oon nyt todennut, niin se riippuu täysin siitä, kenen lapsi sä oot, minkälaiset sun vanhemmat on, miten ne jaksaa, miten hyvin ne jaksaa näitä asioita viedä eteenpäin ja olla hankalia ja vaativia. En tiedä ketään muuta, joka olisi tehnyt kaikki ne kommervenkit, mitä mä tein, päästäkseni siihen pisteeseen, missä me nyt ollaan. En aidosti tiedä ketään muuta, ja mun mielestä se on äärimmäisen epäreilua. Se ei voi meillä Suomessa, ei me olla se yhteiskunta, joka me sanotaan, että me ollaan, jos se on meillä täysin kodista riippuvaa ja paikkakunnasta riippuvaa, missä sä asut, että minkälaista niin kuin palvelua sä saat, ja pystytkö sä käymään koulua, pystytkö sä olemaan turvassa henkisesti ja fyysisesti. Kuinka paljon tämä on määrittänyt teidän perhettä ja identiteettiä, elämistä ja olemista? Ihan hirveästi. Niin paljon, että en olisi halunnut todellakaan. Siis me on menty kilometrejä niin kuin mistään mahdollisista turvarajoista, mitä mä oon aina laittanut. Tämä on vienyt hirveästi rahaa, hirveästi aikaa, hirveästi energiaa. Kaikkein eniten se on vaikuttanut tosi paljon lapsiin tietenkin. Ja he on tukevasti tuen piirissä, mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että niitä jälkiä korjataan luultavasti loppuelämä. Tällä hetkellä niitä korjataan useita kertoja viikossa useiden ammattilaisten keinoin ja avulla. Ja se hinta yhteiskunnalle on valtava. Mä teen tällä hetkellä kaikkeni ja todella paljon asioita, koska mä samaan aikaan, kun lapsi käy esimerkiksi koulussa säilössä, kun hänellä on hermosto niin huonossa kunnossa, että hän ei pysty oppimaan mitään koulussa. Hän on koko ajan niin peloissaan ja hälytystilassa. Hän käy siellä kuitenkin, mutta mä opetan kaiken kotona samaan aikaan. Kuulostaa hurjalta. Joo. Todella hurjalta. No, sä vastasit jo tuohon kysymykseen tuosta lasten tuen piiristä, että lapset saa tukea ja se on niin kuin tosi tärkeä arvokas asia. Mites sinä tai vanhemmat? Teitä on 2 kuitenkin. Joo, meitä on enemmän kuin 2, kun meillä on uusi perhe ja sitten niin kuin perhettä on. Tämä on vaikuttanut myös isovanhempiin, naapureihin. Se määrä aikuisia, ketkä on ollut myös niin kuin vaikuttuneita siitä pelosta, niin sekin on ihan huimaava. Ei ole ihan hirveästi tultu oven taakse jonoksi asti tarjoamaan apua. Et jos nyt katsotaan yhteiskunnallisella tasolla tätä, niin tällaiset keissit jää työterveyshuollon hoidettavaksi. Mun mielestä se on aika jotenkin niin kuin vinouttavaa. Ja ehkä myös varsinkin nyt, jos vielä puhutaan tai tavallaan mietitään tätä työllisyystilannetta, miten me mennään täällä Suomessa ja on niin hirveästi työttömyyttäkin, on niin paljon ihmisiä, jotka ei ole sitten just tällaisen työterveyshuollon piirissä, niin että sä sitten yleiseltä puolelta, miten hyvin sä pystyisit, nyt puhutaan koko ajan, että terapiapalveluita ei ole kauhean helposti saatavilla, niin en mä tiedä. Perhepuolelta kyllä sieltä perhekuntoutustakin on niin kuin mahdollista sit saada, mutta aika paljon sitä joutuisi saamaan. Kyllä se primaaripiiri on siinä, että ne on ne lapset. Ja nuorisopuolella jonot, ainakin täällä Helsingin puolella, aivan hirveät. Siellä on siis perusjutuista niin yli vuoden jono, jos pääset edes jonoon. Lasten puolella on helpompi päästä. Ja kyllä sieltä sitten löytyy sitä apua, mutta se on oikeastaan vaan niille lapsille, että kyllä me aikuiset joudutaan tässä olemaan niin kuin omin voimin. Sä vaikutat tosi positiiviselta ja energiseltä ja hyvinvoivalta. Miten sä oot niin kuin huolehtinut omasta jaksamisesta ja miten sä oot jaksanut tämän koko sotkun tai elämäksi kutsutun ajanjakson aikana? No kun ei ole vaihtoehtoa, niin sitä on pakko jaksaa ja näin me vanhemmat toimitaan. Mä oon joutunut tosi vahvasti johtamaan omaa olemista ja omaa tekemistä ja nimenomaan sitä terveyttä. Eli siis ottaa tosi
niin kuin kivipaperi-saksan tyyliset rutiinit ja struktuurit tavallaan käyttöön siellä, että millä tavalla se niin kuin kroppa johdetaan jaksamaan. Koska mä juttelin ton vuoden poliisiksi vuonna 2023 tai 2022. Mikähän hänen nimensä nyt, mä en muista hänen nimensä, mutta mä juttelin hänen kanssaan puhelimessa näistä asioista. Ja hän sanoi mulle näin, että Riina, muista laittaa itsellesi se happimaski päälle. Että se on tosi, tosi tärkeää, koska sit jos sä kaadut, niin sun lapsille ei ole ketään. Ja tää on se juttu. Eli siinä, missä mä äsken sanoin, että lapsille on sitä apua tarjolla, niin me aikuiset siinä perheessä, jos me ollaan, kun aikaisemmin mä sanoin, että me aikuiset ollaan siinä avaimessa ratkomassa sitä ja ohjaamassa niitä nuoria, niin me ollaan myös siinä akuutissa puuttumisessa ja auttamisessa se keskiö, koska sitten jos me ei pystytä toimimaan, niin sitten meidän lapset jää ihan täysin heitteille omaan. Ei kuka niitä sitten, kuka se sitten on? No one's coming, it's you. Niin sit niinku, se on ihan super tärkeää. Miten mä oon tehnyt sen? Mä siis luottamalla kuin pässi suuriin sarviin siihen, että kyllä joku mut kuulee, kyllä joku tekee. Mutta oon mä sitten siis aseistautunut. Mä päätin hyvin aikaisessa vaiheessa, että mä en ole hiljaa. Ja mä myös artikuloin sen ja sanoin, että mä en tule vaikenemaan, mä en tule katoamaan. Niin kauan kuin tämä jatkuu, niin mä puhun tästä. Ja mä en missään vaiheessa tule hiljenee, vaan päinvastoin mä kovennan. Ehkä siinä mielessä niin kuin se meidän yhteiskunnallinen maailma on muuttunut, että kun ollaan siirrytty tämmöisestä kyläyhteisöstä tai agraaliyhteisöstä semmoiseen individualistiseen maailman-aikaan, niin meillä ei ole semmoista kyläkasvattaa meininkiä, eikä semmoista, että kyläläiset joukossa olisi voimaa. Jos kylä päättäisi yhdessä, että toi loppuu ja siellä olisi kaikki sen kylän, tai sanotaan, että 80% sen kylän vanhemmista olisi sitä mieltä, että tämä loppuu, niin todennäköisesti sille saataisiin tosi merkittäviä asioita aikaiseksi. Sitä pystyttäisiin ihan radikaalisti vähentämään ja siihen pystyttäisiin puuttumaan, mutta miten me päästäisiin semmoiseen tilanteeseen takaisin, että me jotenkin muututtaisiin takaisin enemmän yhteisöllisemmäksi? No, tämä on siis yksi sellainen juttu, mitä me nyt lähdetään meidän Goodwin Societyn kanssa miettimään. Eli yksi just tämä, että miten me päästäisiin niissä pilottiyhteisöissä, mihin me lähdetään toimimaan, niin miten me päästään siellä herättää ne yhteisön aktiivit ihmiset, jotka on kiinnostuneita ja joilla on sitä sosiaalista valtaa ja halua siellä vaikuttaa. Koska me uskotaan nimenomaan siihen, että se vahva kollektiivinen asenne pitää olla, että tämä on huono juttu ja tämä, niin kuin, näin ei toimita. Sitä paheksutaan ja sitä paheksutaan äänekkäästi ja niin kuin ilmiselvästi tässä heti niin kuin edessä, että näin ei muuten toimita. Mutta sitten mä uskon, että siellä pitää myös oppia tavallaan just sitä hyvän tahtoisuutta tai just sitä, että mä joskus on kysynyt, että hei Eero, mitkä on ne asiat, mitä sä teet silti? Ja sitten sä olisit silleen, että mitä sä tarkoitat, miten niin silti? Mä sanoin, että vaikka sä tiedät, että se ei tule menee hyvin, tai se ei ole helppoa, tai että se on ihan kauheata persekeittoa, jos sä joudut sen niin kuin tekemään. Mutta sä silti teet sen. Mitä ne on ne se? Tämä on yksi sellainen asia, mitä meidän pitäisi niin kuin tuntea, että me tehdään se silti. Ja sitten tulee tämä kauhea klisee-osasto, koska nuorissa on meidän tulevaisuus, ja love is all you need, ja niin kuin, tiedätkö, kaikki nämä jutut. Mutta siis kyllähän se on meidän ihmisten niin kuin perustassa se, että meidän pitää uskoa tulevaisuuteen, meidän pitää uskoa meidän nuoriin, meidän pitää uskoa meidän, niin kuin meidän tulevaisuuteen, meidän yhteisöön. Tämä on meidän juttu, se pitää kokea yhteisöksi. Mutta pitäisikö se olla niin, että meillä pitäisi olla vahvemmat arvot, jotta se ohjaisi niin kuin meidän tekemistä? Että jos meillä olisi arvot tämän takana, niin silloinhan niin kuin me toimittaisiin meidän arvojen mukaan. Mutta jos meillä ei ole niitä, niin sitten vähän niin kuin lillutaan ja mennään. Todellakin. Olen vetänyt siis lukuisissa yrityksissä arvotyöpajoja, koska on ollut viestintää ja kulttuuri vetämässä. Yes. Ja lempiaihe. Kyllä. 3 vuotta sitten taisin eka kertaa vetää mun junnuille kotona arvotyöpajan.
Mahtavaa. Me lähdettiin tekemään sitä sieltä, koska mä just mietin, kun he olivat niin kuin musertumassa kaiken sen alla, tiedätkö? Kaiken sen alla sille, että sieltä tuli sellaista hirveätä kysymystä, että kuka mä enää oon. Voinko mä olla edes enää kokonainen ihminen, kun multa on viety, niin kuin, mun vanhin raivos mulle, että multa on viety tämä kokemus. Niin kuin siis yläasteella. Multa on niin kuin varastettu jotain. Voiko musta enää tulla oikein? Ja mä olin silleen, että piru vieköön voi. Nyt mietitään, että ketä me ollaan, mikä on tämä meidän jengi. Ja sitten kun tuli just sitä, mun nuorimmainen tuli, hänet oli just pahoinpidelty linja-autossa ja linja-auton ulkopuolella. Siinä oli ollut aikuisia, jotka oli nähnyt sen kaiken ja kukaan ei puuttunut. Ja hän itki, tuli kotiin, rupesi itkemään sit siellä kotona ja sanoi mulle, siis todella raivoa kihisten, niin kuin tärisi oikein sellaista aggressiivista vihaa. Ja hän sanoi mulle, että sano mulle äiti yksikin syy, minkä takia mä en mene niiden päälle seuraavalla kerralla, kun mä olin sanonut, että sä et mene, koska me ei tehäs niin, sä et mene. Jos sä pystyt, niin sä lähet pois. Ja me opeteltiin just sitä, että mitkä on ne meidän arvot. Miksi me, niin kuin, tiedätkö, mä sanoin joskus sille opettajalle siellä koulussa, muutamallekin niistä, niin mä sanoin, että mä en kasvata yhtäkään niin kuin sellaista nurkassa pieksettävää. Mä en sellaisia kasvata. Mä kasvatan sellaisia ihmisiä, jotka osaa pitää puoliaan. Eli en ole sitä mieltä, että aina käännytään pois ja näin, kyllä itseään saa sit puolustaa, jos pakko on. Mutta tässä kyse oli niinku muusta ohjaamisesta. Ja mä uskon siihen. Ne arvot, just ne arvot. Ei vaan meikäläisillä uhrien puolella, mutta mun mielestä jokaisen perheen kannattaisi miettiä sitä, että mikä tekee meitä. Jokaisen yhteisön pitäisi miettiä sitä. Ja kuin helppoa se olisi, kun eikö kaikki junnut ole jossain urheiluseurassa, tiedätkö jotain tällaista tekemässä, harrastusten kautta. Mutta tapahtuuko sitä siellä? Meillä on osa lapsista ollut tuossa cheerleadingissa, siellä on tehty paljon tällaista arvoasennejohtamista, mutta mun mielestä se on pysynyt aika pinnallisella tasolla, eikä ole mennyt oikeastaan sit sinne ihmiseen sisälle. Ja se on yksi niistä asioista, mitä me halutaan kanssa. Puhutaan vielä muutama hetki siitä kiusaajasta. Oliko siinä semmoinen niin kuin pääpiru siinä hommassa? Tai joku semmoinen ydinporukka? Oli ydinporukka, selkeästi ydinporukka. Ja tavallaan kun kysyit ihan silloin alussa, että mitä olisi voinut tehdä, se olisi ollut yksi sellainen juttu, että jos siihen olisi silloin vielä puututtu, silloin olisi voinut esimerkiksi laittaa 2-3 tyyppiä erottaa koulusta. Myöhemmässä vaiheessa niitä olisi ollut jo sit useita kymmeniä. Rehtorilta pyydettiin silloin Ylen dokkaria varten sellainen kooste kaikista koulun tekemistoimenpiteistä mun vanhimman pojan kohdalla, mitä koulu oli tehnyt yläasteen aikana. Ja hän sanoi siellä, että yksi nimenomaan niin kuin tavallaan sellainen tämän keissin kohdalla hankaloittava piirre oli se, että se kiusaajoukko oli niin laaja, että me puhuttiin oikeasti kymmenistä nuorista. Käytännössä kaikki, jotka oli yhtään niin kuin tuolla liikkuvaista sorttia, niin kaikki oli tavalla tai toisella joskus jossain tilanteessa mukana ja ainakin tietoisia siitä. Joo. Niin kyllä näissä monesti on ne tyypit, jotka sitä tavallaan johtaa. Mitä sä ajattelet niistä Matista ja Maijasta, tai ketä ikinä ne onkaan, ihan niistä henkilöistä? Minkälaisia tunteet sinussa pyörii, ajatuksia niistä? Kyllä mä oon vihainen. Mä oon tosi vihainen ja mä oon pettynyt, koska mä yritin tosi monta kertaa siis kaikkien heidän kanssa puhuu niin kuin järkevä kasvatuksellinen aikuinen puhuu, ammattilainenkin. Mutta eniten mä oon ehkä huolissani. Mä oon syvästi huolissani siitä, että miten mun mielestä, niin kuin, mä sanoin tämän silloin siellä Motissakin, että miten valmiita, kun he, niin kuin,
siellä oli useita sellaisia perheyksiköitä, missä vanhemmat oli niin valmiita hylkäämään sen tosi haastavasti käyttäytyvän lapsen, kun he oli jo niin kuin itse luovuttanut, kun ei niin kuin ollut enää. Kun he niin kuin sanoivat, että ei ole keinoja. Niin en mä saa sitä lasta tulemaan teille. Mä en saa, mun pitäisi hakata se, jos mä toisin se. Tälleen he puhuvat. Ja mä silloin sanoin heille, että sä et saa hylätä sun lasta, että vaikka kun sille ei ole ketään muuta kuin te, että sä et saa. Et tässä on nyt se, missä niinku tavallaan vanhemmuus mitataan. Et ei voi niinku soittaa ja sanoa, I change my mind, take it back. Ei näin. Niin huolissaan, kun ei mun mielestä niinku, heitäkään ei saa, ja heitä varsinkaan oikeastaan ei saa jättää yksin selviämään, niin kuin pärjäilkää, koska se on mun mielestä inhimillisesti liian, siis se on väärin ja se on yhteiskunnallisesti liian kallista. Et kun ei se hyvin harva noista tyypeistä, niin sitten jotenkin täyttää 15 vuotta ja sitten yllättäen lopettaa. Kyllähän näinkin käy, mutta sitten kun ollaan varsinkin niin kuin tuossa, missä meilläkin niin kuin poliisit sanoo, että siellä on vainon tunnusmerkit täyttyy ja sitten niin kuin jengiytymisen piirteitä näkyy. Nythän Suomessa ollaan lähdetty puhumaan tosi paljon nuorten jengirikollisuudesta. Mä just olin sellaisessa seminaarissa, josta eräs tutkija siitä puhui jengiytymisen piirteistä ja siitä, ja ne sellaisen tavallaan primääritason piirteet, niin kaikki näkyy tässä meidän porukan toiminnassa. Mulla tulee vaan mieleen, että me käytiin tuossa Hämeenlinnan vankilassa jututtaa vankilanjohtajaa, ja silloin puhuttiin näistä yhteiskunnan laitamilla kulkijoista, jotka voi vaan olla niin häiriintyneitä, että niitä ei voi niin kuin vapaalla jalalla pitää. Niin voiko tässä olla myös kysymys siitä, että nämä on niitä tyyppejä, jotka on kasvamassa sinne, että niitä ei saa kukaan muu kuriin kuin vankeinhoitolaitos viime kädessä. Että voi olla. En ole sen puolen niin kuin asiantuntija, niin en mene kyllä sanomaan, mutta voi olla, ja varsinkin on, jos me ei tehdä sille mitään, niin ne ihan 100 varmasti löytyy osa sieltä, koska ne löytyy sieltä jo nyt. Siellä on myyty viinaa, siellä on menty siitä läpällä vaan kivillä ja kepeillä heittämisestä ala-asteella niin kuin siihen, että siellä siis välitetään päihteitä. Ja niin kuin, mun mielestä se on aika selvä tavallaan niin kuin polku sinne, niin ei se siihen lopu ennen kuin se joku lopettaa. Mä en toivo, että se on jonkun nyrkki käsi, mutta se voi ollakin näistä olla myös se. Meillä on esimerkkejä näistä ihmisistä, jotka on sitten joutunut hyvinkin nuorena tavalla tai toisella vammautuneeksi jonkunnäköisessä tällaisessa jengirikollisuuden seurauksena ja ovat sitten ehkä siitä viisastuneena nyt sitten kiertämässä ja puhumassa tuolla siitä, että miten ei kannata. Mutta No, ruvetaan loppuun kaarattelemaan, niin vielä muutama asia. Ensin se, että mitä konkreettista yksilö voi tehdä ja mitä konkreettista yhteiskunnan pitäisi tehdä? Yhteiskunnan pitää määritellä kiusaaminen täsmällisesti ja sillä tavalla, että se on oikeasti käyttökelpoinen työkalu eri sidosryhmille, muun muassa poliisille. Se toimintaprosessien himmeli täytyy kirkastaa. Se on jo olemassa, mutta se täytyy kirkastaa. Mä en ole Etelä-Karjalan mallin suuri kannattaja, koska sellaisenaan se ei mun mielestä tuo mitään uutta. Kerrassaan mitään uutta. Muuta kuin ehkä sen, että noudatetaan sääntöjä. Koska tämä velvoite tehdä viranomaisilmoitukset on ollut jo aikaisemminkin. Niin se on vähän kuin se, että me todetaan, että hei, tehdään niin kuin ollaan luvattu. No mutta sitten toinen osa tästä kysymyksestä, mistä mä tykkään erityisesti, että mitä konkreettista mä voin tehdä nyt. Se on niin kuin mun mielestä kuitenkin niin kuin viime kädessä yksilötasolla olennaista, että meistä jokainen tekee joka päivä valinta. Mitä valintoja meidän pitäisi tehdä tämän asian kanssa?
tänään? Okei, ensinnäkin tavallaan kytkeydy siihen ajatukseen siitä kiusaamisväkivallasta, mitä se voi olla pienimmillään, mitä se voi olla karmeimmillaan, että sä oot niinku tavallaan siinä, että sä et kauhistu. Sitten välitä siitä asiasta, välitä kaikista, puutu, vaikka se ei ole sun oma, puutu silti, tee silti, vaikka se tuntuu vaikealta, vaikka sä oot silleen, että ei kun nyt vähän kehtuuttaa, en tiedä pitäisikö, ettei vaan sattuisi mitä, tee silti. Ja sitten muutu ja muuta. Mä tässä meidän arvoja Connect, Care, Change just varmaan tavoittelin ja näin se menee. Mun mielestä se on ihan hirveän tärkeää, että me löydetään ja ollaan ja pysytään siinä yhteydessä meidän niin kuin inhimillisyyteen ja ihmisyyteen. Pseudotittelit kiusaaja, kiusattu, syyllinen, syytön. Ne on toisaalta käyttökelpoisia ja tarpeellisiakin meidän ihmisten väliseen kommunikaatioon, mutta ne on aika leimaavia ja yksinkertaistavia. Me ollaan ihmisiä. Niin me ei voida niin kuin luovuttaa tämän edellä, mutta kyllä se pitää olla rohkea, pitää olla ihan hirveän rohkea. Tässä ajassa tällä hetkellä mä koen tosi suurta huolta siitä, miten vahvasti joka paikasta mulle kerrotaan, että mun ei pitäisi puhua tästä ääneen. Ja se on jollain tavalla sus. ja en suostu. Tästä pitää puhua. Valot päälle ja sen jälkeen möröt näyttää ihan toisenlaiselta. Puutu. Mitä toiveita sulla on tulevaisuudesta? No siis tämä kiusaaminenhan siis loppuu. Eli se vaan niin kuin loppuu. Ja mä toivon, että se loppuu siellä meidän alueella muutenkin, että sinne saadaan oikeasti toimivia ratkaisuja. Mutta mä toivon tulevaisuuden suhteen, mä oon just kirjoittanut kirjan kiusaamisväkivallan tilanteesta täällä Suomessa, meidän keissistä ja siitä kaikesta, mitä me ollaan koettu tämän matkan aikana sen takia, että mulle sanottiin, että siitä ei pitäisi puhua. Tästä pitää puhua ja tätä pitää tutkia, että me ymmärretään paremmin, minkälaisen väkivallan kanssa me ollaan tekemisissä ja miten paljon siellä meidän nuoret ja sitten nämä muut sidosryhmät tarvii sitä apua. Mä toivon, että mä saan purettua niitä siiloja, koska se on ihan järkyttävää, kuinka vähän viranomaiset puhuu toisilleen ja tietää, mitä ne tekee. Mä haluan tuoda meidän vanhempien roolin ja sen toimijuuden framille, koska mä näen itse, että me ollaan tavallaan yksi sellainen aika syrjään jätetty ja unohdettu avain. Viranomaiset aika usein kysyy, että no missä ne vanhemmat on, että miksi tänne, niin kuin, että missä se koulun vastuu, poliisivastuu, lastensuojelu, missä ne vanhemmat on. Mä kysyn ihan samaa, mutta mä myös väitän, että vanhemmat aika usein jotenkin niin kuin vaan joko itse sivuttaa itsensä tai tulevat sivutetuksi, niin mä haluan tuoda meidät mukaan tähän juttuun, koska meillä on tosi paljon asioita, mitä me voidaan tehdä tämän asian suhteen. Ja mä toivon, että mä pääsen työstään näitä teemoja eteenpäin, koska eihän tämä tälleen voi jatkuu. Tästä pitää oppia. Kiitos Riina vierailusta. Sä oot rohkea. Mä uskon, että sä toimit monelle semmoiselle ihmiselle äänitorvena, joka kokee voimattomuutta, jotka elää noiden samojen fiilistä ja tunteiden kanssa, mutta ei ole vaan keinoja, ei ole vaan työkaluja, ei ole sanoja, ei ole rohkeutta. Sä teet tärkeää työtä ton asian edessä ja mä toivotan sulle ja teidän perheelle oikein valoisaa tulevaisuutta. Mä uskon, että paljon hyvää on eessä päin ja tärkeää työtä. Ja tärkeää tätä elämää elää sillä, että miten sitä kuuluukin elää. Tehdä niitä asioita, mitkä on tärkeitä. Tämä ei ollut missään tapauksessa tämä, että susta on tullut kiusaamisen asiantuntijan sun oma valinta, mutta siitä on tullut sun polku ja sä teet sitä ansiokkaasti. On ollut mielenkiintoinen keskustelu. Jos kommentoikaa video, jos tämä herätti ajatuksia, minkälaisia fiiliksiä, ideoita, jakakaa, tehkää niitä juttuja, mitä siellä somessa kuuluukin tehdä niin pidetään toisistamme ja itsestämme huolta. Ja muuta kuin voimaa loikki. Moro.